G-sarjan Mersus on erittäin vakava ongelma. Tässä autossa nimittäin ei ole paikkaa rekisterikilvelle, joten tänään asennetaan Quick Plate tähän näin. Tää tuote siis on magneettinen rekisterikilven kiinnikin, joka käy lähes kaikkiin ajoneuvoihin. Tätä varten meillä on totta kai uusi kilpi ilman asennusreikiä, ja koska meillä ei etupuskurissa ole kiinnikkeille paikkaa, niin liimataan nämä mukana tulleet pyöreät magneetit tuolla kaksipuolisella teipillä paikalle. Tämän jälkeen vastakappaleet paikoilleen, jonka jälkeen otetaan liimapinta esiin. Sitten vaan liimataan uusi rekisterikilpi paikoilleen. Ja tämän jälkeen vielä asennetaan näppylät tuonne kilpeen, niin ei pääse sitten kilpi taipumaan, kun hurjastellaan G-sarjan Mersulaa menemään. Ja on kyllä sen verran jytyt magneetit, että ei varmasti irtoa. Nyt on aika nätti lähteä esimerkiksi maastoa ajamaan, niin on helppo irrottaa tuo rekisterikilpi tuosta, niin ei mene sitten ruttuu, jos ajaa isojen pensaiden yli. Profiilin linkistä saat hankittua itsellesi oman Quick Platen, ja käyttämällä koodia Niklas saat vielä 20% alennusta.